Mä lähden nyt talliin. Me tultiin nyt tallille ja me tehdään nyt ruoka. Kohka niitä lupia ei saa olla. Miten sä katsotaan? Kuka meni täältä? Näin heinät tossa ei riittänyt, niin minun pitää käydä hakemaan vähän vielä. Aika enemmänkin. Tuossa ei sitten tonne sähköä. Niin. Toi varmaan. Ja nyt siivotaan kasvun karsina. Ei tää on kyllä kauheasti. Ei ollut tosiaan kauhean likainen karsina, mutta siivottiin vähän nytten ja nyt mä menen sitten laitamaan. Siis me nyt siivoillaan tätä laidunta ja siis tässä saattaa nyt kestää aika kauan, koska tätä on tosi raskasta vielä kakkaa kerää täältä. Me just käytiin viemässä noin kakat tänne Rontolaan ja mennään nyt varmaan hakemaan kassu tähän käytävälle. Joo, ja tosiaan me nyt vähän vähennetään näistä heinistä, kun meillä on hyvästi nyt ohje, että siihen voi laittaa nyt vähän vähemmän kassun laitsella. Joo. Hetkinen. Eikö jo ootas, no mistä on tarkoitus? Eli tässä nyt tulisi se paikka. Tässä nyt vielä on. Mennään nyt hakemaan kassu ja sitten me vedään vähän vettä sinne samalla. Me siis maasta käsitellään tätä kassua tänään. Me nyt saatiin harjattua kassuja ja nyt me lähdetään kentälle. Me nyt tehtiin Kiiran kanssa tuollainen pieni rata tähän kentälle, niin nyt Sointu vetää sen. Elikkä täällä oli noi puomit valmiina, mutta siis tehtiin tötteröillä. Onks noi tötterät? No kumminkin, tollasilla vähän. Se on tää jääravia. No sitä piukka kiivarinen. Sointu, sä kiitit tehtävän ohi. Me mennään nyt pistää switchet kassulle, koska me aletaan sittenkin juoksuttaa. Niin on. Me viedään sen nyt talliin juoksutavaksi.
Nyt takaisin kentälle. Ei niin kauan kerätty maasta käsittelee. Kuitenkin. No jäivä tuhme sitten. Tosiaan nyt saatiin juoksutettua. En kauheasti liikkunut. Niin tehtiin rinnaruun hetkeksi tuossa ihan lopussa. Mutta joo. Nyt sitten voidaan kassupesulle. Näin, niin häinen sui. Sitten viedään kassut takas tarhaan. Tai no, laitumalle. Me ollaan nyt valmiita kassun kanssa ja kaikkien siivuttujen kanssa, niin me lähdetään tallille.